Niin joo. Mitä me ollaan sopinut? Ne oli niitä NA-alkuisia ilot. Ei. Te ootte siitä päästä, niin mä oon jo voittanut melkein. Kaikki tippuu. No niin, tuu. Katsotaan. Mä tuun ekana, mä veikkaan. Eli Krissikö alo? Ei kun tänne jäi. Niin jäikin. Niin jäi vuoro. Niko alo. Aina. Okei. Eli Aloitetaanko sinne päin? Joo, vielä piti tänne. vaihtaa myös suuntaan. Voidaan Joo. okei. suuntaan vaihto puhuttiin. Eli Niko alo. Mut silleen kun OPn vuoro tulee, niin sen Joo, sitten siis te saatte aloittaa, mutta kiertosuuntaan tää niinku tästä sanois. Niin, ei Okei. tällä ei päin sitä tarinaa. Okei. Okei. Sutenööri. Myi. Itseään. Tämä. Sanoi. Sutenööri myy itseään, tämä sanoi. Itseään piste, tämä sanoi. Että Come on! Tarjouksessa. Oli. Anneli. 2 tippu, 3 tippu. Siis Ei tippunut. en mä tippu. Minä, Roope ja Paula ollaan pelissä. Joo, ja mä oon pelissä. Ja Kristiina. Kaikki tippu. Paitsi meistä jatkuu nyt. Eli oliko se Anneli. Anneli? Okei. Kamal tarjouksessa on Anneli. Oli Anneli. Oli Anneli. Auer. Mikä? Auer. Aura. Okei, no niin. Aloita. Ostajia. Okei, nyt mä hävisin pelin. Oli. Monta. Voi olla piste. Yllättäen. Anneli. Paula kanssa aika paljon. No niin. Tää oli nopea. Hei, joku Paula ja... Ja Saiko hymyillä? Ei silleen, mut silleen jos niinku... Ääntä. niin siis saako hymyillä vai? Saa. Kyllä ei hymyillä. Sanotaan Virne Okei, on ainoa Virne, mikä joo. hyväksytään Joo. silleen niinku, mut jos on oikeesti sinne leveä kunnon hampaat näkyy, Niin, niin sitten ei. Joo. Niin, okei. No niin, onko se mun vuoro aloittaa? Ei kun me ollaan. Me ollaan Ei vielä... alkaa siellä. Siinä vielä Niko ja Ootte vielä, no niin, joo, sitä mä Mutta mietin. miten se nyt meni? Yllättäen Anneli. Anneli. Ajatus. Yritä nyt sit puukupylet pakkaan. Ilmoitti. Bernerille. Mikä vittu? Aivan niinku Berne. Totta kai se ilmoitti Bernerille. Totta kai Anneli Auer ilmoitti Bernerille. Katsokaa nyt tän Nikon ilmeitä. Oi. Että. Nyt. Lisää. Kondomeja. Onks kaikki hyvin? Anna tulla vaan. Anna tuu. Berner. Itki. Hämmentyneenä. Kun Anneli. sai. Halvamansa. Piste. Silloin Sutenööri. meni Huoltoasema. ja Osti. lisää. Tykötarpeita. Okei, piste. Puhelin. Löytyi. Anneliin. Mistä se löytyy? Mistä löytyy? Tää nyt. Piukeasta. Mehevästä.
Piukersta menemästä. Totta kai! Piuke ja menevä. Oho. Niin, jatkuuko se tarina? Piukeasta ja mehevästä. Oliko se Anneli Piukeasta ja Se naurinut. ja paita näkyvät. Katsoin nää mulla. Täällä näytettiin äsken. Okei, nyt menee jo poskeen. No niin, tarina jatkuu. Mitä sanottiin? Annelista. Joo. Mikä viimeinen sana oli? Annelista. Piukesta. Tuntui, Hyvällä. kun Kuulin hänen tarinansa. piste. Meneekö tarina loppuun asti? Berner Hälytti sutenöörille kansalliskaartin. Oo. ensisijaisesti Hoitamaan hänen juoksevat. kanit. Se meni jo. Se meni kai. jo. Se meni. Annelilla. Niko voitti jo. Joo, hyvä Niko. No niin, Marko aloittaa. Otetaan sit silleen, että sit kun se alkaa niinku tippu porukkaa, niin se otetaan säännökset, ei saa enää tulla niinku pitkiä taukoja. Joo. Et sit sen täytyy Pitää mennä mennä vitun eteenpäin. nopea. Ja sit vaikka ei naurais, jos ei mene tarpeeksi nopeasti eteenpäin, niin sit se on Aivan noin toi. 5 sekunnin sääntö. 5 sekunnin sääntö. Joo. Koska se ottaa paljon, se oli vitun vaikea. Mut Jos sit ois päästänyt kerrankin, niin se olisi nauratti. Sun ilmettä oli hauskempi juttu. Paula, naurattiko vai oliko peli? naurat. Jos ois päästänyt, niin se olisi. Nauramaan sen ilmeen. Joo. Tää ei ollut peli. Ei. Okei. Eli kuka aloittaa? Pipiksissä. Okei. Ei, se on Niko sun vuoro. Pipiksissä Mennään. Eikö juhlittiin. vaihtunut taas? Ai ne Niin vaihdettiinko kun nyt taas? vaihtuu. Vaihtuuko se taas? Niin, onko tää ihan uusi rundi? Ne vaihdetaan aina. No vaihdetaan suunta nyt Vaihdetaan taas. aina pipiksissä. Lipiksissä. Crazy pailattiin. 1, no. Pipiksissä crazy pailattiin. Onko se niinku piste? 5, 4, 3, 2. Anneli. Oli. Mukana. Käyttämässä. Anaalia. Viisi. Piste. Tappi. Perseessä. Jamppa. Katsoi. Annelin. Mehevää. Ja. Anteeksi, nyt mä hävisin. Puhdasta. Mutta Syntistä. Koloa. jatka vaan. Sitten. Werner. Levitti. Taksia. Miten levitetään taksi? Se toimimaan ulkona. Te 4 ootte jo. 5, 4, 3. Koska. Ope on tippunut. Joo. En mä oo Taksissa. Oli. Paljon. Dildoja. Jotka. Surisivat. Voimakkaasti. Sekä. Mehukkaasti. Bernerin. Berneri.
Wernerin. Pillua. Pillua. Otitti. Hyvä. Rajusti. Visva. Heilui. Maahan. Oho, Suuremmoisena. tipahti vaan. Lovena. Kovana. Touhutippana. Kohti. Sykkivää. Pillua. Totta kai. Totta kai. Näytti. Mursulta. Hampaiden. Hampaiden. Puuttuessa. Auerin. Majava. Pillu. Kyllä se niinku Majava pillu. majava pillu. Mitä vittu on majappi? Huusi. Spektaakkelimaisesti. Mehuissaan. Piste. Märkänä. Räme majavana. Auerin. Toosa. Kuivatti. Oi vittu. Hyytävästi. Niko, sun vuoro. Tipuiko sä jo? Mä Joo. tipuin. Hyytävästi. Kylmänä. Sekä. Koleana. Piste. Hyytelömäisesti. Visva. Joo. Tyyliä. Punoitti. Koska. Miehellä. Oli. Punainen. Pois. Serska. Esinahkainen. Sana. Tunnelma. Oli. Hemaisen. Tunnelma. Mutta Joo. Auer. sanoi. Ettei Voi. enää Koskaan. nähdä. Berneriä. Joo, Berner. Itki. taas. Auer. Halusi. Pillua. Takai. Piste. Se aluspillu. Wernerille ei ollut tarjota. Mietti. Kuitenkin. Bernerin. Kaunista. Taistaa. On piru. Ei. Hänen Sama aihe. Elämässään oli paljon nännejä. Ai kovaa tulee housuun. nännä. Lähellä oli. Punoittivat TV. ruutua Oh. taivasta. Totta kai. Liika kohta taivasta. Pakko keksi vaan jotain. Berner. Keksi. Että Voi. lähteä. Koska tahansa niinku Tahansa. tahansa nyt tahansa okei. Baariin. Oho, No niin, nyt päästään baariin. Hän Löysi sieltä upean ja lihaksikkaan Alexander Koskisen. oho. Koskinen. Näki
Välittömästi. Tämä on Big Brother. Varastomökkiin meno on kielletty. Okei, sano uudestaan toi. Välittömästi. Lähestyi. Werneriä. Karismaattisesti. Werner. Iski. Hänet. Maahan. Alexander. Järkyttyi. Tästä. Koska Hän. ei Halunnut. saada Munaa. Sekava tarina teillä. sen jälkeen Ei tällä. Werner. riisui. Vaatteensa. Kaikkien Läsnä ollessa. samalla Kun. Alexander Päätti. juosta. Karkuun. Kuitenkin Werner. oli, Mies. jolla Oli. suuret Ja. painavat Vehkeet. heiluessaan Vehkeet. irtosivat Painavasta. yli Yli. Tanssilattian. suoraan Nyt mä saan. Hyvä Niko, 2 jo. Tuo oli vittu hauska. Nyt tulee mieleen se, että jos sä täydyt tähtiporttiikaan, niin tajuaksä noit muit. Joo. Mutta tiedätkö kuka on Anneli Auer? Eikö se ne Anneli Auveri? En nimen perusteella, mutta ehkä jos mennään... Ei siis se on Urvilan kuuluisa murha. Ei oo surmaaja, kun epäiltiin. No, Epäilty. no aika. Mutta Wernerin mä tiedän. Syytönhän se oli. Mut siis syytön oli, mutta Siihen, siis mutta sitten niinku muutama aika muu. Ei varma. pystytty todistamaan syylliseksi. Niin, ei pystytty. Sitten ei muutama muu juttu, koska niin. Niin. Noniin, eli uusi tarina. Ja lähtekö takas tänne? Joo. Sitten jos toi... Tulkaa kaikki, että nähdään kaikkien naamat. Ja otetaan nyt taas vähän astetta ripempi. Joo. Pitää olla tosi nopea. Joo. Joo. Tosi nopea. Okei. Koitetaanko mennä asiallisesti niin pitkään kuin pystytään? Joo, ja sit se, että Yhtäkkiä pudottaa pommi. Tarinalla täytyisi olla joku semmonen niinku... Tarinalla pitää olla niinku punainen lanka. Mut sit kun on 1 vastaan 1, sit ei oikein voi saada Mut paljon. ei voi sanoa, että jos toinen sanoo, että ajoin autolla, niin ei voi sanoa, että toi noin niinku... Ajoin autolla pillu. Niin, ei se ei sovi. Ei, se pitää sopia. Se täytyy sopia just. Okei. Joo. No ei Niko on pahemmat, kun ne tulee ihan randomissa. Niin. Ei niinku ihan se. Esinahkainen tunnelma. Just. Niko. Odota aika. Mä en niinku tiedä, mikä voisi olla esinahkainen. Tarpeeksi tiukka. Niin. Ei, mutta se oli hyvä veto. Hei, esinahkainen, se on niinku ohut tunnelma. Ei, Joo. Seitin ohut tunne. No jollain semmoista ei voi olla. Ei toi mitään, ota tiput ensimmäisesti. Joku Niin, Noniin, eli Hei, no niin. Nyt jatketaan. aloitetaan hiljaisuuskomppaniassa. Kumpi Kuulitteko? Tästä näin. Tästä tuonne. Joo, no niin. Olipa. Komppaniassa hiljaisuus. Olipa Kerran. nainen. Jolla. Oli. Punaiset. huulet. sekä. Ihana. Hame. Mutta Hänen. Haameensa. Alla. Ei. Ollut. Aushousuja. Eikä. hän Pessyt. Omaa. Viisi. Hamettansa. Koskaan. Piste. Hame. Unohtui. Baariin. naulakkoon. Se on mennyt muuten nakun. Valkoisena. Loistanut. Kiskopallo. Säihkyi. Katossa. Loistavana.
Falloksena. Minä? Valloksena. Tunnelma. Okei, nyt mä Tunnelma. repesin vanha. Sähköistyi. Mä tipun. Välittömästi. Piste. Kerrankin. Mahtava. Nainen. Teki. Itsetyydytystä. Vessassa. Julkisesti. Tämä on Big Brother. Niko. Ei. Joo. Niko Ei. ja Paula. Paula. Mä olisin halunnut nähdä, mitä siellä olisi. Menkää varastomökkiin. Ei siellä oo. Ja mihin jäätiin? Sä nauroit? Mä nauroin. Mä sanon Paula, kun se julkisesti. ei naura. Voidaanko me saa? Joo. On ihan mieletön. Äsken purin täältä, niin tämä kippää. No On vähänkin. aloitetaanko semmonen Pikatarina. tosi nopea ja nyt Mut sit unohtaa mihin jäätiin. Ei se Niin, ei se Otetaanko haittaa. uusi? No Ja joo. otetaan Joo. uusi. Tosi nopea tempoinen tällä porukalla, mikä tähän jää. No niin. Joo. Aloittakaa joku siellä. Olipa varmaan sinne. Tänne päin. Yes. Voit aloittaa. Olipa Kerran. Pieni. Oi, Lopeta! Mä en pelaa tonkaan enää. Mikä mä en kuullut? Maatilalla. Menee. jossa. Oli. Paljon. Alueita. Sekä. Kauniita. Hevosia. Toilla. Sulla ei pidä pokka olla. Oli. Myös. Pelis. Suuret. Okei, se oli Rinnat. pulassa jo. Puolestaan. Karkottiva. Hevosen maniat. Hevosen pania. Marko tekee tässä itselle ansoja. Joo, hyvä tei. Piste. Niin pommei. Mä vedän sanoa. Hevosen panijat. Päättivät. Hevosen maniat. Raiskata. Hevosen. Koska? He. Tämä on Big Brother. Varastomökkiin meno on kielletty. Halusivat. Kokea. Kokea. Kullin. Maun. Jäykistyvän. Omassa. Perseessä. Hevonen. Kuitenkin. Kiihottui. Ja. Päätti. Laskea. Alleen. Pisut. Hevosraiskaaja. Huusi. Pettymyksestä. Koska. Hän. Ei. Pystynyt. Meillä oli viesti. Lypsämään. Tai. Yhtymään. Tähän. Hevoseen. Okei. Ei sanottu silloin. Piste. Hevonen. Oliko se niinku lailla? Joo. Alright. Oliko se niinku Ampaisi. lailla jätiin? Suoraan. Astumaan. Siis se on sekunnin uusi. Hevosraiskaajan. Anneliin. Väkisin. On pakko varmaan pari kohdallista tästä ottaa. Revenge. Tilan. Se tuntuu olevan. Renki. Katseli. Kuinka? Sopimattomassa. Aikuisviihde elokuvassa. On yhdyssana. Hevosraiskaaja. Sai. No joo, jos. Kullin. Mahtumaan. Omaan. Korvaan. Korvassa. Oli. Ammottava. Määrä. Karseita. Siittiöitä. Renki. Ilohtui. Tyydyttäessään. Vaimoonsa. Ihanana.
Sormipelinä. Sekä Sellaisena. Hyväilynä. joka Johti. Orgasmiin. piste. Vittu, me ei päästä tässä tarinassa eteenpäin. Omistaja. Laski. Spermansa. Korvaan. Jälleen. Koska. Hevosraiskaaja. On. Tehnyt. Sen. Päätöksen. Että. Näin. Vain. Pitää. Tehdä. Työt. Piste. Raiskaus. Tapahtui. Kuitenkin. Julkisella. Paikalla. Jatketaan hei. Joo. Meillä oli nopea tällainen tarina hevosraiskaajista ja Mut tässä oli... korvaan laukeama. Joo. Mut joo, hevos sai kyllä niin kuin Mistä kostonsa aloitetaan nyt? takaisin. Kenen? Oliks se nyt Markku aloittaa? Ei, kun mä aloitin just vähän. Eikö se olisi nyt? Missä? Sieltä Krissin. Vuoro. Mä aloitan tarinan vai? Joo. Joo. Tämä on Big Brother. Varastomökkiin meno on kielletty. Poppaako se sieltä niinku täältä? Meneekö se nyt niinku näin päin vai näin? Big Brotherissa. Onko se niinku mulla? Oli. Paljon. Ihmisiä. Joilla. Oli. Kaiken näköisiä. Vempaimia. Kuten Sun vuoro. 2 tippu jo. Sukkia. Pyykkejä. Moottoribanaaneita. Stendareita. Sekä klamydia. Muska. Sukupuoli. Sensitiivisyys. On. nykyajan. Ongelma. Piste varmaan tossa. Piste. Täällä. Meidänkin. Taipumuksilla. On. Suuria. Vaikutuksia. Kaikkeen. Ihmeelliseen. Suureen. Taianomaiseen. Asiaan. Joka Vaikuttaa. Sanoin mä äsken, niin vaikuttaa. Ei, kai. Vaikuttaa Joo, vaikuttaa. haisevalta. Pallokselta. Piste. Asukkaat. Edustavat. pallosta. Taivalla. Pimeässä. Vaginassa. Muista oli aikaa. Katselija. Pahoittivat. Mielensä. Tietysti. Koska. Ei. Ollut. Koskaan. Dildoja. Perseessä. Eikin. Miksi mitä nauratti tuossa? Tää menee aina tähän jotenkin. Sun vuoro. Perseessä. Perseessä. Punoitti. Suuri. Toi pitäisi jo laskea. Se on. Ei nää hampaat.
Ah niin, ja dildot. Tuntuivat. Yllättävän. Mukavalta. Vaikkakin. Suurin. Muista pysyä tarinassa sitten kanssa. Ihme, Oli. Se. että Dildo. Täytti. henkilön Annelin. en, se oli vaan Videossa. videossa. Pois. Ei. Anneli videossa. Piste. Kasetti. Oli. Nauhoitettu. Salaa. Annelilta. Livessä. Ihmisten. Fallokset. Mitä tarkoittaa pallos? Ihmisten fallokset. Näkyvät. Katsojille. Ruhtinaallisesti. Lisämaksusta. Piste. Alright. Ja kanava paikka 6. Piste. Sen sitten Lisämaksu. Riistäytyi. käsistä. Koska. Dildot. Surisivat. Ilmaiseksi. Plot twist. Rahaa. On. Raha on. Yli. Paljon. Onko sä tippunut vai? Siksipä. Toi on läheltä yksi. Siksipä. Kanavajohtajat. Päättivät. Näyttää. Ei mitään tommosta. Se keskittyy niin kuin. Extra. Ohjelman. Materiaaleihin. Liittyen. Dildoihin. Piste. Totta kai. Tuli ekstra ohjelma. Dildoille. Tähtiportti. Oli. Erittäin. Tämä on Big Suosittu. Brother. Lopettakaa väki. Pysykää sisätiloissa. Uloskurkkiminen on kielletty. Oh my god. No pitääkö Käännetäänkö me kaikki niinku? No, mä käännetään vissiin näin Näin. päin. Jätetään näin päin sitten. No niin. Taas laittamassa kenkiä. Niin, Paulan vuoro jäi. Jutellaan, jatketaan. Käännä Uusi toinen tarina. päin. Uusi tarina. Eikö Paulan vuoro? Mihin se jäi? Uskaltaako te nyt yhtään katsoa sivuille? Ei saa katsoa Siis me- millään tasolla tonne, mistä näkyy. Niin, Joo, mut siis mihin jäi? mä ajattelin, että Paitsi meillä on perkele, tässä kiekko niinku on. tällainen tunneli. Joo. Hei, tulkaa tänne tunneliin. Tässä on Mihin jäi? Tiia vuoro aloittaa. Mut ehkä silleen, että kasvot Ei, näkee. meillä on kolmekin. Ja vähän alaspäin, niin näkee kasvot. Eikä se äänestä kuulu. Mikä? Mä en näe kaikkien kasvoja. En mäkään. No niin. No sitten Äänihän se kuullaan olikin. ääni. Ääni ratkaisee. Hei, taas ääni ratkaisee vaihe. Joo. Ehkä se on hyvä, että mä en näe opan Paitsi kasvoja. mihin tarina jäi? Big Brother. Alkaa uusi. Ratkaisee vaan. materiaaleihin. Ai mä luulin, että aletaan uusi. Aloitetaanko uusi? Kaikki voitettiin. No ei Opa aloittaa. Saako ottaa mymmeriä? Voidaanko aloittaa? No niin. Oota. Oho. Uhu. Oota. Salibändi. On. Erittäin. Suosittua. Sillä. Kaikilla. Veljeksillä. On. Onks se mun? Joo. Hifkin. Sami paita. Housuissa. Perseen reijän. Nuolijat.
Aamen. Nuolia. Nuolijat. Housuissa perseen reijä. No ei varmaan housussa piste. Mutta mä en tajunnut siis. Mä en sanonut piste, kun se No miten vittu se housuissa lausuu? perseen reijän. Niin, Niin, housuissa perseen ja nuolijat. piste. Okei. Maajoukkue. Osasi. Opa. Ei, maajoukkue osasi käsitellä. Mailaa. Koskaan. Homot. Harrastavat. Paljon. Seksiä. Toistensa. Kanssa. Sillä. Salibändi. On. Puuhelmipoikien. Mikä poike? Mikä? Puuhelmipoikien. Erityis. Inhokki. Leikki. Siltikin. Kaikesta. Huolimatta. Sami seiväs. Puuhelmet. Päätyvät. Jokaisen. Pelaajan. Perseeseen. Salibändi. Eli piste. Salibändi. Paula. On. Erittäin. Homoa. Homma. Koska. Siellä. Homostella. Bernerin. Ja Auerin. Kanssa. No niin, nyt nekin eksitään. Tehokkaita. Niillä on monimutkainen taito. jokerit. Ovat. Hyviä. Homoja. Vittuja oikein. Mä tykkään tästä tarinasta. Liikajoukkuetason. Pelit. Ovat. Tää tippuu. Homojen oli mun viimeinen. Joskus Jokerit. lentävät Kohti. taivasta. Sillä. He Haluavat. olla Homoja. heidän Perseestään. vuotaa Paljon. karkkia. Karkit. Maistuivat Kakalta. myöskin Hieman. vereltä. Salibändiliiga. Vietti Paljon. aikaa Jokereiden. pukuhuoneessa. Koska Halusivat hekin hikistä munaa. suihkussa. Piste. Vaan aika kaatu kote. Joukkueet. Tapasivat Toisensa. suihkussa. Totta kai. Totta kai. Siellä. Helikopteri. Heilui. Tosi. Kovaa. Ylös Päin. ja Alas. päin. Pelivälineitä. Tungettiin Perseisiin. muitten Poikien. katsoessa. Joskus. Katsojat, Ihmettelevät. mutta Kuitenkin. tahtovat Nauttia. mukana. Siksipä. He päättivät, tai no he, Suunnittelivat. illan Joukkueiden. kanssa. Iltama. Eli piste. Iltama. Oli Taivaallinen.
Myöskin Siellä Berner saapui paikalle. Kiireinen kamera. Olisit sanonut saapui paikalle taksilla. Mihin se nyt jäi? Saapui paikalle. Saapui paikalle piste. Joo. Joukkueiden Munat. olivat Hikisä. ja Karvaisen. koonsa Mukaan. selkeästi Esinahka. oli Löysä. esinahkan Päässä. ei Punoittanut. joukkueen jäsenet. Koskivat. Mitä? Koskivat. Toistensa Esinahka. piste. Telakoituminen Ympärileikkaaminen. ja telakoituminen, ympärileikkaaminen ja Koskeminen. on Erittäin. sallittua Mutta myöskin kiellettyä. tästä Johtuen joukkueet lähtivät Roodokselle. eksoottisten Ja muhkeiden kivespussien perään. Tää ei lopu ikänä, niin Ei niin. sillä lailla, että tää jatkuu sillä lailla, että kun toinen sanoo sanan, niin sillä viimeisen kirjaimen täytyy olla seuraava sana. Okei. Joo. Miten se nyt meni siis? Eksoottisten. Roodokselle eksoottisten. Ja Muhkeiden kivespussien perään. Okei. Siellä Äiti. itki Iskelmää. äimistyneenä. Nai. Älä. No mä hävisin tämän. No niin. Oi että teidän kanssa. Uus. Kenestä nyt alkaa? Tiia. Opee, voitko teipata suus? Mä en pääse mihinkään. No nyt se on susta, Tiia. Nyt sä pystyt aloittaa, niin Niin aloita sä, Tiia. anna tulla. Mut hei, mihin te katsotte, kun te makaatte tässä? Teihin päin. Mut voitte sitä katsoa niinku sivuun. Jos mä teen näin. Jos sä katot meitä päin, johonkin suuntaan saat katsoa näin. Okei. Joo. Mä katson tänne. Joo. Mä niinku välleen varovasti vilkuilen näin. Katoitteko te mua koko ajan? Joo. Se on tällainen Sori, käytävä sori. sitä vaan. Oi, nyt mä näen myös OP. Mä en halua nähdä. Pusi. Siinä oli toi Tiia. Mut oikeesti, kun tarina alkoi sanalla mymmeli, niin voi jumalauta. No niin, let's do it. Eli eikö OP aloittanut äsken, niin onko se Marko? Ja kun Krista aloitti äsken. Mitä enää? Eikö mymmeli oli se eka? No Marko sitten. Aloita vai? I'm sorry. Ja se jatkuu OP se, kun se kääntyy taas. Okei, eli se, joo, eli se kääntyy tollain päin. Torilla. Et sä nyt vielä voi revetä. Torilla mitä? Siellä tuli märkä piaru. Mikä se oli torilla? Tavataan. Tiia on jo pois pelistä. Vittu tää on väsynyt. Eli se on Paula. Anna palaa. Ai se lähti täältä päin, sori mä en oksen. Torilla tavataan. Me ollaan Huomenna. Eikö mä oon tippunut? Hyi, vittu täällä Tavataan haisee. huomenna voitonjuhlien. Kunniaksi. Kädenvääntäjät. Piaraisivat. Märkäpieruja. Sinne päähän tulee johonkin. OP ulko. No mutta eiks Paula? Eikö sinä? Se on tippunut. Siis mihin suuntaan tää nyt oikein? Se menee näin. Tämä on Big Brother. Korjaa mikrofonisi asentoa. No vissiin. No ei edes. Toivottavasti ei kuulunut mitään. Check. 1, 2, 1, 2. Mulla välkkyy vihreä. Täällä. Joo. Pitäis katsoa lähettää.
Mullakin välkkyy. Mulla on ihan vihreä. Niin, muistakaa. Älkää. Ei siitä näin, kiitos. Noniin. Palaa. Se oli varmaan se mikrofoni ylhäällä. Käden vääntäjät. Vieraisivat. Hei, mulla ei oo mitään valoa. Ja mulla on vilikku. No mulla no varmaan kotti joutuu vaihtaa patteria. Niin joutuu. Ei jos mulla loppunut pasta. Ei vielä, mutta kohta. Mutta sillä ei jos Mulla pysy ei palaa oo mistään. mulla ei oo mitään. Niin. Kokeilla laittaa päälle ja pois siitä virtaa. Entäs lähetin? En mä uskalla painaa päälle. Eräpain. Ei kun mun pitäks olla tossa ykkösessä vai no? Ykkösessä. No ykkösessä mieluummin. No se on ykkösessä joo. Mut kun ykkösen puolella lukee muuten. Ei se ole eri asia. No mut se on. Puhuks me joku toinen mikrofoni? Joo. Tässä huoneessa on ihan mikrofoni kanssa. Anteeksi isoveli, mut mulla ei oo nyt niin valoa. Jatketaan. Pinilla. Missä me oltiin? Siis mä en tiedä mihin. Käden vääntäjät. Mut ketkä on mukana ees? No aloitetaan alusta ja yrittäkää nyt olla nauramatta, kun sanotaan torilla. Heti kun tippuu, niin täytyy sanoa oma nimen. Joo. Joo. Joo, totta. Niin, Totta. no niin. Ja eikä mitään ylimääräistä saipaa tarvitse selittää. Oma nimi vaan. Niin. Uusi tarina lähtee. Kuka aloittaa? Minä. No niin, Niko aloittaa. Kaupungilla. Joo. Kikkeli. Heilui. Rytmiin. Rytmiin. Okei. Kun. Soittajat. Soittivat. Soittimiaan. Kiveksillä. Perska. Unoitti. Jokaisella. Valtavasti. Tokai. Sykkiminen. Kuntopyörillä. Ympäri. Lampea. Tiia poissa. Pääti poikas. Tulokseen. Jonka. Tämä on Big Brother. Roope. Korjaa mikrofonisi asentoa. No mut kun se ei oo päällä, kun se on tollanen. Mitä mun pitää tehdä? Paristot on Roopella loppunut. Samoin Samilla. Ante, mä koitin sanoa. Mä en halua tehdä mitään pahaa. I love you. Anna olla vaan, kun et sä voi nyt sitä tehdä Mutta mitään. entäs jos mä voin? No koita laittaa on off. Ne pois sieltä. Ei saanut laittaa off kertaakaan. Eikö? Ei. Ota patteri pois ja pistä uudestaan. sitten. Ne voi vähän aikaa. Ei saanut laittaa off. Televisiokaukosäänikin toimii vielä vuoden. Niin. Niitä tai vähän pyörittää. Tai sitten joku, millä toimii, niin antaa yhden patteria vaihtaa. Sekin. Pitäisikö kokeilla Nyt se on sellaista? punaisena. No niin, nyt toivotaan. Oota, koita laittaa. Seis. Ei saa. Olikohan se tohon, että ei saa antaa näin kuin vaihdella pattereita? Niin, pattereita ei saa vai. Ei kun, onks tää nyt niinku, ettei saa liikkua edes? En tiedä. Näkyykö siinä sitä? Saadaanko jatkaa peliä? Ei varmaan jatketa.
Big Brother. Olkaa hyvä. Eli sit saa varmaan liikkua. Joo. Eli okei. Hei, eli sitten kun tulee... Tässä ei oo siis valoa nyt edelleenkään. Avattarit ollut. Mä veikkaan kanssa, että Onko sulla muullakin? mulla on ihan pimeänä. Ei, mutta anna se nyt vaan tolle, niin kohta Niin, voi Anni mennä on. vaan. Anna olla. Nyt ainakaan saa mennä, kun Niin. vietettiin. Kun se sanotaan. Niin, mut sit joo. Mut siis että nyt ei saa mitään kikkailla. Niin. Ei oo patterissa. Ei saa kikkailla. Jatketaanko? Mut niin, hei, nyt sitten seuraavan kerran kun tulee taas toi seis, niin sitten ei liikuta ollenkaan. No onko se mukaan sillä lailla vai onko se... On. No, jos on On. seis, niin silloin se on Ei seis. sitä Niin. niinku mennä. Onko se vaan lopetetaan se tekeminen, mitä tehdään? Niin. Ei vaan siis se sano, olkaa hyvä, jatkakaa myös. Eli niinku se, Tää niin sit jännä. ollaan ihan liikkumatta. Mulla vilkkuu. Mullakin vilkkuu. Niin sitten. Sen mä sen tähän tyynylle täyttää. Totta. Hei niin. Olisiko näin? Joo. Tulee niin kovin ihmettä. Mä oon nyt siis tosi pahoillani tästä. Mitä nyt? Meillä on yhteinen mikki nyt tänne. Meillä on nyt yhteinen mikki täällä. Okei. Mihin jäi? Jatetaanko mekin Nikon mikki? Otetaanko ustari? Joo. Totta kai. Totta. Kuka aloittaa? Vaikka sinä. No niin. Aku. Ankka. Ja. Iines. Olivat? Keilaamassa. Keila radalla. Lensi. Sperma. Totta kai. Tämä. Aiheutti. Heille. Pääkipua. Siia poissa. Tuskaa. Koska. Omistaja. Liukastui. Ja. Innostui. Karvaisesta. Munasta. Eikö sillä Joka? olekaan yhden? Kovettui. Akun. Nähdessä. Piste. Sivulliset. Sekosivat. Hanhista. Jotka. Leikkimielisesti. Tulivat. Ja. Mä tipun. Onko se mun vai? Joo. Niin mistä hetkinen? Mikä se oli? Sekosivat. Hanista, jotka tulivat. Leikkimielisesti. Ja. Ja. Vesistössä. Ei sovi tohon kyllä perään. Leikkimielisesti ja. Leikkimielisesti ja tuskissaan. Huusivat. Munaa. Anneli. Sori, nyt mä tipuin. En mä sitä tajunnut. Vittu, Anneli ja... Mihin se jäi nyt? Perner. Anneli ilmaantui. Anneli Anneli ilmaantui. kohdusta. Anneli ja Berner. Ei se. Myös. Munan. Kärki. Ei saa peittää naamaa, hei. Kipeänä. Eikö tää ollut ääni ratkaisi? Jaa niin. Ai on, okei. Kipeänä. Vai Joo. siskot. Huusivat. Suussaan. Suuri. Ja. Mahtavin. Vesimeloni. Maistui. Karvaalta. Koska. Siinä. Oli. Katri. Pillu.
Katri. Aikuiset ihmiset. Jostain syystä aina tässä kessun kohdilla tulee aina pillu. Marko, sä oot aina Paulon jälkeen. Katri ei tuntenut. Kipua. Koska Hän. Oli. Puoleensa vetävä. Nainen. piste. Päätäköhän tällaisia jutusta. Niin, ei se mitään annettaisi. Ines. Loukkaantui. Verisesti. Oho. Tapahtumasta. Ja Imi. Akun. Korvaa. Sekä. höyheniä. Taku. Yritti. Tarjota. Muutakin. Kuin Höyheniä. Tai. Korvaa. uusi lause. Piste. Aku. Ehdotti. Ryhmä. Se on yhdyssana, mitä sä mietit. Ei. Ryhmä. Liikuntaa. Ei ole yhdyssana. No. Onko väliä? Ei oo. Apu ehdotti ryhmäliikuntaa, mutta Sitten. Roope. Esitteli. Oman. sloganinsa. Tää on niinku Roope Ankka. Joo. Rahaa. On. Huumeisiin. Ja. Halpoihin. Menkkavuoto. Siteihin. Kuitenkin. Pari euroa täytet. Sijoitti. Ison. Summan. Huoriin. Mikin muu. Ei oo vaan muuta. Rahaa on. Rahaa on. Alkoi. Tuntua. Hieman. Hei, Kiusallisen. mä oon pelis vielä. Takas. Tuntua. Hieman. Kiusalliselta. Onneksi. Roopen. Serkku. Marko. Magia. Toiselta. Nimeltään. Milla. Marko. Marko Magia. Milla mitä? Opo. Milla hopo. Asteli. Roopen. Eteen. Ja. Polvistui. Ottamaan. Sormuksen. Esiin. Jotta. Voisi. Mennä. Roopen. Raha säiliöön. Imemään. Ajatuksia. Hyvä Roope. Onnenlantista. Piste. Mutta. Serkku. Päätti. Kuitenkin. Vetää. Kätensä. Piste. Marko. Hei, siinä ei ollut piste. Mä en sanonut vetää käteen, vaan niinku vetää kätensä. Niin, mut seuraava päätää. Okei. Okay. Marko. Kuka Marko? Marko Magia. Marko Magia. Seuraa. Toisaalta nimeltä. Milla Hopo. Niin. Eikö sä tunne? Niin. Jatkakaa. Okei, eli Marko. Joo. Magia. Asteli. Toosaa. Muualle. Asteli Toosa. Oi vittu. Salibändin joukkue.
Oho. Aha. Ja taas tää. Olisiko joku toinen levy välillä? Ei. Ilmaantui. Taivaasta. Markon. Suurenmoiseen. Presenssiin. Piste. Piste. Kuitenkin. He. Halusivat. Imeä. Suurta. Jäätelöä. Ahnaasti. Joukkue. Haki. Lisää. Rahaa. Holvista. Piste. He. Luulivat. Että. Roopella. Olisi. Höyheniä. Joo. Tässä on äänitehosteet näille kaikille. Korva. Come on, nopeammin. Hetkinen korva. Mitä siinä tuli ennen? Ja. Korva. Ne olet hollissa oli höyheniä korva. Piste. Eipä. Ollut. Markon. Suureksi. Kehutus. Nimessä. Kamalasti. Magiaa. Eikä. Piaru. Edes. Auttanut. Yhtään. Mitään. Koska. Tunnelma. Oli. Katossa. Ja Sähköinen. esinahkoinen. Imainen. Ja. Himottu. Himokas. Pillu. Ei tässä ole mitään. Oikeesti niin kyllä nyt on rippi. Tää pitää tehdä nopeammin. Tässä on liian paljon näitä viettimisiä. Aivan out of nowhere. Piulu. Ja hei, vittu! Totta kai tuli piulu. Anneli tuo joka paikka. Anneli on kyllä. Ja mikä Ja Beijer? punoittava. Werner. Venner. Venner. Joka paikka. Werner. No, Oostarina. joo. Vai joku muu leikki. Joku muu leikki. Otetaan joku muu leikki välillä. Mitä otetaan? Viihnaa. Mitä? Piina. Otetaan se, niin joo, otettiin sitäkin vähän.